Uusi päivä, uudet kujet. Verkot ollut nyt 3 päivää likoamassa ja eilähän me hukattiin yhdet verkot. Sitä nää naarausvehkeet mukaan. Katsotaan jos löytyis sieltä. Se ei löydy, niin sitten joku ottanut verkot. Me epäilen kyllä enemmänkin, että siinä oli jäitä silloin, kun heitettiin ne verkot. Tuuli olisi painanut ja se on varmaan irrottanut sen verkot tupulistaa. Keli on ihan mukava vähän. On länsituulta. Mutta ei juuri mitään. Saalistahan saatiin eilen 3 silakkaa ja 1 pasuri. Se ei otta vielä jääkaappiin. Katso, jos tänään saisi vielä lisää seuraa sinne. Pasuri ei ilmeisesti ole kovin syötävä. Tästä se on lahnapasuri. Kuulma ovat ruotosia. Jenni toi kaljakassin. Sensuroidaan. No joo. Jes, 1 verkko ainakin on tallessa vielä. Mitä ennakoitkos? Ennakoitkos? Joo. Joo. Ja, saatiin yleisö. Tässä päästä tuon
Pääsikö nyt siihen? Oi, kun kätevä osti uuden. Mennään tuolla tuulen alapuolelle. Jompaa kumpaa kautta, nyt ei yli. Ehkä tuulee tuolta päin. Tai vaikka keula tuonne päin. Ehkä siitä tulee uusi verkkokalasti. Jarruttele hieman. Huopa. Se riittää. Sitten vaan lähinnä jarruttelet. Kuulet lehtiä limaa löllöjä ainakin. Ja verkko kiinni pohjassa. Hiljasta on. Hyi, katso. En tiedä, en kyllä uskalla koskea. Täällä on pari reikää. Tämä on uusi verkko. Koska täällä taas käynyt meidän ystävät hallit kalassa. Ja on hiljaista. Vähän on limottanut verkot, mutta ei niin paljon.
Tämäkin verkko on kiinni pois. Ihan pinkeen. Ritinä kuuluu. Riti-rati. Tähän hittoon siellä pohjassa. Nämäkin verkot on aika riekalle. Käännä perätuuleen ja työnnä vähän se. Perää tuonne päin. Hehe. Pränikät verkot. Eikä mitään. Yksi kohta, jossa oli ollut syttyrä. Ei kovin hääviä. Siinä se älmö on. Ihan riekalle. Aha, vähän täytyy. Se on. Ei saa. Vähän tämmöstä naaraamaan sitä toista. Katoin sitten videolla, se on niinku suoraan tästä tuli saaren päin, niin siinä se pitäisi olla. Pitäisikö käyttää tuo isompaa ankkuria naaran, jos vähän painamme. Tuo, päästikö se irti sitten?
tämä vaan kello. Niin se on vaan sieltä pujotut vaan läpi alakautta. Tää on liian kevyt. Mä nykäs sen, menee se solmu läpi. Hyvä, kiitos. Niin se on varmaan katkenut se tuota se muoviklipsi, joka pitää tupulin kiinni. Oho, täällä on jotakin. Löytyy. Kyllä se pysyy siinä. Pääsi irti. No nyt mä tiedän kuitenkin missä se on. Tämä vähän kovemmalle otolle. Nyt on kiinni iso kala. Pärjään yksi. Joo. Vitsi, ainakin tää on raskas, jos ei mitään muuta. Katsi, sillä on merikaapeli. Hauskahan se on sekin. Olipa hyvin naarttu. Tämähän oli kuule meidän
juomusnarulla. Ja kaikille. Ei muuta kuin tuota aero tiskuun ja lähdetäänpä kokeilemaan. Se on vittu hyvä. Tässä on parasta olla ihan älyttömän paljon kalaa. Se on ihan hyvä. Siin. No hyvä, ei hukattu muuta kuin se saatanan tupuuli. Ne on nämä välittömät kustannukset, mitä tästä kalastuksesta tulee. Voidaan mennä peräille. Ei tarvita mitään, me vaan vielä. Nyt perään vasta tuuleen ja pidä paikoillaan vaan. Sitten vaan huopa. Sitten vaan huopaa. Huopaa, huopaa. Tämä onkin sitten paskana. Hyvä tämä meidän vesistön tilanne. Täällä on näitä hyljevaurioita. Se on vissiin jossakin pohjassa kiinni, kun se on saatana solomus ja kulki. Vähän tehottomalta tuntuu. Oota vähän, ei tarvitse tehdä mitään. Eikö niitä ole se korjattu osio? Käydä vähän perää tuonne päin. Ja huopa. Täällä on kyllä kaikenlaista vitun roskaa. No kyllä se vene lähtee ylös tälle syksyllä. En tiedä, pitäisikö ensi vuodeksi katsoa vähän eri kalastusalueita. Tuonne. Joo, riittää. Tämä on ehkä 100 kertaa paikattu tämä verkko. Tuuleskenteleekö? Saakko vähän perää ehkä tuonne? Raskaista. Ota vähän se menee potkuriin.
Anna vähän aikaa olla, älä tee mitään. Saa sitä verkon poistua potkurin puolelta. Saatko vähän kääntyä veneen perään tuonne? Ja työn. Tääkin pohjassa kiinni. No, nämä taas kunnossa nämä verkot. Häh? Näköjään. Tarvalliset tappiat 20 euroa. Sveikkiset. 13 euroa.
saatu. Vähän kyllä vaisuksi vetää nämä kalasaalit, jos jollakin jotakin ideat, että miten tämä homma voisi toimia täällä Helsingissä, niin olisin kyllä todella iloinen.